pidän itteeni asuntosijoittajana aika järjestelmällisenä tyyppinä, mutta rehellisesti sanoen, niin ei mun Exceli ole kyllä yhtään sen paremmin kartalla kuin minäkään. Mä ajattelin, että yhden vuokra-asunnon hallinta on ihan helppoa. Mä halusin vaan tietää, että missä mennään, paljonko se asunto tuottaa ja sen, että verottaja ei sit yllätä. Excelihän on siis kyllä tosi kelpo työkalu, mutta ei se ainakaan mua houkuttele todellakaan avaamaan joka kuukausi sitä mun vuokra-asunnon kirjanpitoa. Ja rehellisesti sanottuna ne luvut siellä Excelissä pelottaa jopa enemmän kuin verottaja itse. Sitten mä törmäsin Rentfolioon ja mä testasin sitä ja vitsi se tekee tätä homma helpoksi. Mä näen sieltä siis tulot, kulut, verot, kaikki yhdellä vilkaisulla. Kuitit pysyy siis tallessa tuolla sovelluksessa, ei tarvita mappeja, ei tarvita mitään kuittipinoja, screenshotteja, jotka häviää puhelimeen. Kaikki kuitit ja tositteet löytyy siis samasta paikasta ja vaan nappia painamalla sä pystyt lähettämään raportin verottajalle. Nyt mä oikeasti tiedän missä mennään. Asuntosijoittaminen tuntuu taas niin selkeältä ja kevyeltä. Exceli on siis kyllä edelleen mun hyvä kaveri, mutta kyllä toi Rentfolio pitää mut niin paljon rauhallisempana ja ajan tasalla. Rentfolio tekee tästä niin paljon helpompaa. Jos sä vuokraat asuntoa, niin testaa ihmeessä, sä kiität ittees vielä myöhemmin.